The Jokeris Best kysyy, onko Spukilla alkoholiongelmia? Mietin tässä vaan, jos sinut voi lahjoa 3 viskipullolla tekemään joulupukin posti 2015, niin pitäisikö Pukin mennä AA-kerhoon? Pukki nyt vaan tarvitsee, jo ei se viskiä ollut, joten jos näit, että se oli läpinäkyvää, se sattui ehkä olemaan viski pullossa, mutta se oli erilaista. No alkoholia se oli, sitä Pukki ei nyt tässä olla valehtelemaan, mutta... Ja AA-kerho, ei kyllä Pukilla ole siitä mitään. Ei, älkää pyörittäkö videota! Sitä kyllä huomas sitten, kun meni yhdessä päivässä kokonainen laatikko. Pukilta tuli vähän valkoinen valhe, että siellä käytiin, mutta Pukki... Ei Pukki nyt niin paljon juo! Se on välillä teidän syytä, että Pukki joutuu juomaan. Ei teidän kuulisi valittaa, Pukki tuo teille aina lahjoja jouluksi. Mange Bonnia kysyy, onko sinusta säälittävää, että ihmiset juovat kaljaa? Koska olet itsekin säälittävä turskaperse. No, ei nyt Pukkia... Ei nyt Pukki tuohon vastaa. Siis on se säälittävä, että ihmiset juovat... No varmaan humalaan ja semmoisia tekevät kaikkea tyhmää ja semmoista, mutta ei Pukki niin paljon juo. No niin, seuraava. Hieno nimi, sinut minä muistankin, kysyy, onko Pukki alkoholisti? No mitä nyt täällä näitä samoja kysytään? En ole alkoholisti, juo vaan tuota lääkettäni, että pystyn pitämään tämän. J.R. Ankila kysyy, ootko sä ollut taas laihiksella? Näytä tahallista hoikemmalta. No tää kysyttiin viime vuonna, mut tää on ihan kiva kysymys. Ja kiitos, J.R. Ankila. Kyllä Pukki on... Ei Pukki kai viime vuodesta niin paljon, mutta kyllä tässä... Tässä se lääke kyllä vähän tekee aina tähän vatsaan, mutta... Kyllä sitä hopaa löytyy Pukilta. Pukki tarvitsee aina, kun rekeä menee ja kantaa lahjoja ja kantelee lapsia ja laulaa. No se ei vaadi voimaa, mutta kyllä se vaatii kunnon äänen. Mutta kyllä tää on vähän tämmöinen. Se Jou kysyy, aakkas lihannu? Eikö hän on korjannut sitten, oletkos lihannu? Te Jous, katoitko sä yhtään, mitä muut kirjoittivat? Esimerkiksi tuo äsken, hän juuri kysyi, olenko minä laittanut. Miksi sinä kysyit, että olenko minä lihannut? No, en ole nyt vaalla käynyt, että en ihan tiedä, että onko tullut muutama kilo lisää, mutta kyllä Pukki tykkäisi sanoa, että vähusta on laihduttu, on. Sitten tullaan kysymään tommosta. The Small Erner kysyy, mikä auto sulla on? No, Pukki ei tahtoisi hirveesti tässä kehuilla, mutta The Small Erner, Lamborghini Verno Roadster. Se on aika kiva. Että, no ei sillä paljon pysty täällä korvatunturilla ajelemaan, mutta on se aika nätti ja hieno. Pukilo oma salainen rata, missä hän välillä kruisoo ja välillä Pukki ajaa stadissa ihan piilos, ettei kukaan näe. Pukkikin haluaa välillä vapaata. Dubaija tohtori kysyy, kuinka paljon tulee matkakuluja, kun kierrät maailmaa Mersulla, sillä samalla, jolla viime vuonna pöhälsit meidän pihalle? Ei sun pitänyt nähdä. No, Pukilla on monia eri autoja, nyt se Mersu, se nyt sinne sattu mahtuu vaan niin paljon paketteja ja... Nyt on vähän huono selittää tässä. Mutta Pukkihan viime vuonna kertoi, miten Pukki jakaa kaikki lahjat maailman lapsille sillä taijalla. Niin kun Pukki jakaa itsensä, niin välillä joku Pukin klooneista haluaa käyttää myös rekeä, niin me toiset joudumme käyttämään tämmöisiä vähän erilaisia kulkuneuvoja. Esim. Tämä Mersu, mikä nyt sinne sinun pihaasi silleen ajoi. Mutta Pukilla on kyllä se hieno
Oliko se Lamborghini? Joo, se on hieno. Eero Heikkilä kysyy, nenäs aina vaan tulee punaiseks, niin tuleeks sit sun kyrvän nupist aina vaan sinisempi ja voitko no... Hyi hitto, tuo oli ihan kauhea. No ei minä tuohon vastaa. Nenänpääni on kyllä punainen, mutta sille siinä on omat syynsä ja pukkeella kepistää nyt puhumaan. CP Lame kysyy, eikö se ole aika fyysisesti? Joo, tämä on nyt taas aika pitkä. Pukki muuten lukisi tämän, mutta tässä juuri kysytään sitä, miten pukki pystyy jakamaan. Ja tämä vähän masennuttaa nyt pukkia, koska pukki vastasi viime vuonna tähän. Ja sitten kysytään tämä, että olisi kiva, jos katsoisitte viime vuoden kysymykset ja sitten esitetty uuden kysymyksen. Mutta okei, jos te ette jaksa niitä edellisiä katsoja, haluatte jotain kysyä. Mutta sitten tulee näitä tilanteita, ei pukki enää tähän jaksa vastata. Pukkihan on sanonut jo, että taikaa. Lyhyesti, se on miten pukki tässä kaikessa onnistuu. Ja nytte vähän kamera venähti. Liikahti. Pukilla menee vähän senat sakaisin. Oi oi. Otetaanpas, onhan lillikku tuo.